on ikävä äitiä ja isää ja Ilkkaa ja Veeraa ja Juhaa ja Heidiä ja Marttaa ja Saimia ja Kasperia ja Mummua ja Sallaa, Meriä, Suvia, Tarua, Tuomasta, Jannea, Tittaa, Pekkaa ja Maisaa, Markkua ja Marianaa, Kailea ja Artoa, kaikkia sukulaisia, Petteä ja Lauraa, Teroa ja Outia, Jarnoa ja Katjaa, Timoa ja Maria, Mikkoa ja Suvia ja toista Suvia. No kaikkia tuttuja, kaikkia kenen kanssa on tullut duunattua sporttia ja kaikkia vanhoja luokkakavereita ja kaikkia Facebook-kavereita ja yhtä virtuaalituttua. Että mun piti vaan näyttää, että sitä pitää tulla tänne 1,5 päivää lentokoneella lentää ja sitten ajaa semmonen 10 000 kilometriä tänne näin, että tajuaa, että kuinka tärkeitä te ootte. Että sitä halusin vaan kertoa, että kyllähän täälläkin kavereita tapaa, mutta ne tahtoo olla täällä vähän harvemmassa. Että lähdenpä nyt sitten etsimään niitä kavereita.